anteliaisuus. Jotenkin olemme saaneet itsemme uskomaan, että anteliaisuus on synnyinlahja. Lahja, joka on annettu vain harvoille ja valituille. Ikään kuin meidän muiden osana olisi vain tyytyä katsomaan sitä sivusta. Unohdetaan tämä. Anteliaisuus ei ole poikkeuksellinen tai peritty ominaisuus. Anteliaisuus ei ole erityispiirre. Anteliaisuus on meille yhtä luonnollista kuin hengittäminen. Hengittäminen. Hengittäminen on sitä, kun vedät ilmaa keuhkoihisi ja alat... Ole nyt hiljaa, jätkä! Jätkä istuu vaan ja puhus keina, kun toiset yrittää tässä juosta ja auttaa. Sulla on verkkari. Maksamaan meidän kanssa. Ylös siitä, laiskajakko.